Tervetuloa kuuntelemaan podcastini Elämää tämän päivän jälkeen 12 jaksoa. Jossain vaiheessa tuntui, että kaikki oli tavallaan tehty. 3 leikkausta oli takana, samoin 2 sytostatihoitoa. Kaikki elämän suuremmat asiat olivat suurin piirtein järjestyksessä tai juuri järjestymässä. Ja minulle tuli tunne, että nyt alkaa taas niin sanottu tavallinen normaali elämä. Juuri sellainen kuin ennen syöpädiagnoosia. Oli joulukuu. Olin kotona. Joulu lähestyi. Mitä muuta elämältä voisi toivoa? Totta kai se, että olin saanut töistäni huonoja uutisia. Ja työsopimus oli päättymässä helmikuussa 2025. Oli kova isku ja toi mukanaan epäonnistumisen tunteen. Epäonnistuminen siksi, että tuntui kuin olisin itse syyllinen siihen, että sairastuin syöpään. Työelämän kovempi puoli tuli vastaan jo aiemmin, kun palasin hetkeksi töihin ennen viimeistä leikkausta. Kävi selväksi, että ainoa kiinnostuksen kohde oli, milloin palan takaisin täyspäiväisesti. Se, että annoin itsestäni kaiken terveydentilani puitteissa, ei ollut tarpeeksi. Olin enemmänkin yllättynyt kuin pettynyt, sillä tällainen asenne ei tuntunut oikealta sairastuneen työntekijän kohdalla. Olin hyvä työntekijä ja tunsin työni erinomaisesti. Mutta nyt asiat muuttuivat syistä, joihin en itse voinut vaikuttaa. Tietenkin ymmärrän hyvin yrityksen näkökulman. Sen ei ole tehtävä myötätuntoa, vaan katsottava kokonaisuutta. Oma virheeni oli ehkä se, että puhuin liian aikaisin mahdollisuudesta jäädä työkyvyttömyyseläkkeelle. Vaikka eläkkeen rinnalla voi tehdä töitä ja tienata ihan kohtuullisesti. Pieni pettymys tuli juuri siitä, että yritys, jossa olin ollut vuodesta 2018, ei voinut edes sen verran joustaa, että olisin itse jäänyt pian eläkkeelle. Nyt minut irtisanottiin. Näin kapitalismi toimii. Sille ei voi mitään. Ja tällä hetkellä koko työelämäni on toistaiseksi tauolla. Joulun alla kokosin elämäni taas pala palatta. Hitaasti kuin palapeliä. Ja sitten jättin sen hetkeksi rauhaan. Halusin vaan nauttia joulun tunnelmasta ja siitä lämmöstä, jota se tuo sydämeen. Läheisyydestä, kotiin tunnelmasta, ajasta lasten kanssa ja siitä salaperäisestä rauhasta, joka aina jouluna syntyy. Joulukuun lopussa oli vielä tutkimuksia. 21. päivä oli teettekuvaus ja 30. päivä lääkärikäynti. Kotona koristelin vähän joulua varten, kuuntelin joulumusiikkia ja odotin vain jotakin hyvää. Ja se hyvä tuli. Lääkäri sanoi, että toinen maksaleikkaus oli onnistunut, eikä uusia etäpesäkkeitä ollut. Myös keuhkoissa olleet epäselvät tip ja tap olivat yhä hyvin pienet, eikä radiologi pitänyt niitä etäpesäkkeinä. Tip ja tap oli muuten lastensarja lapsuudestani. Pieniä hahmoja,
jotka touhuisivat aina yhdessä. Siksi nimesin myös nuo 2 varjoa keuhkoissani tuolla hellyttävällä nimellä. Mutta nyt edessä oli 1,5 kuukauden tauko, jolloin ei tarvinnut ajatella lääkkeitä, tutkimuksia, lääkärikäyntejä, ei mitään terveydestä. Päätin, että tämä on kuin uusi alku. Päätin olla miettimättä mennyttä tai tulevaa. Elin vain. Joulun vietin nuorimman lapseni perheen kanssa. Vuotenvaihteen jälkeen menin vanhimman tyttären luo. Ja uuden vuoden alussa kävin pojan perheen luona. Se oli aika kaunis. Oikeasti kaunis. Kaikissa näissä koteissa olen aina tervetullut. Ja se on paras tunne, jonka äitinä ja isoäitinä voi kokea. Ainoa asia, joka varjosti tätä täydellisyyttä, oli puuttuva työpaikka. Myös taloustilanne kaipasi järjestelyä askel askeleelta. 1,5 kuukautta kului yllättävän nopeasti. Se aika oli hiljainen ja kaunis, melkein taikamainen. Talvi oli todella upea. Puhtaan valkoinen lumi, puut kantamassa huuretta kuin hitaita ajatuksia. En ole koskaan ollut kylmän ystävä, mutta tänä talvena siinä kaikessa oli oma erityinen kauneutensa. Lähtin ulos, katsoin taivalle, kuuntelin ääniä. Jopa hiljaisuudella oli oma äänensä. Sitten tuli helmikuu ja taas uusi tietokonetutkimus. En huolehtinut siitä. En ole koskaan huolehtinut etukäteen tutkimuksista, lääkärikäynneistä tai leikkauksista. Elämä ei seuraa minun käsikirjoitustani. Tragedioita ja haasteita ei voi aina välttää. 27. helmikuuta istuin taas lääkärin odotustilassa. Vastaanotolla kävi ilmi, että maksassa oli uusi etäpesäke. Radiologin mukaan myös keuhkoissa oli nyt jo 3 etäpesäkettä. Aiemmin siellä oli vain 2 pientä täplää, mutta nyt niitä 3 pidettiin jo etäpesäkkeinä. Muistan tuon hetken selvästi. Ainoa ajatus oli, kaikki alkaa taas alusta. Jos olisi ollut kyse uudesta leikkauksesta, olisin ollut valmis heti lähtemään leikkauksen. Mutta nyt tuli taas puhetta sytostaatista. Taas. Olin ollut tässä pistessä jo 2 kertaa, mutta nyt en halunnut lähteä mukaan vain automaattisesti. Uskoin heti, että maksassa on uusi etäpesäkke. Syöpäni on valitettavasti ehtinyt levitä jo ennen kuin sen löytettiin. Mutta keuhkojen osalta kysyin, ovatko he siitä aivan varmoja? Vai onko tämä oletus? En tiedä miksi, mutta en halunnut uskoa sitä. En usko vieläkään, että keuhkoissani on etäpesäkkeitä. En siksi, etten haluaisi kohdata totuutta, vaan siksi, että en yksinkertaisesti usko siihen. Keskustelin lääkärin kanssa pitkään ja kysyin paljon. En pelännyt hoitoa, mutta halusin ymmärtää, miksi ja mihin tarkoitukseen mitäkin tehdään. Halusin, että hoito olisi oikea juuri minun keholleni, ei vain protokolla paperilla. Koska oksaliplattiini oli aiemmin aiheuttanut pysyviä hermovaurioita, piti miettiä tarkkaan, kuinka paljon uusi hoito voi kehoani vahingoittaa.
ja kuinka paljon se voi vaikuttaa syöpään, kun se ei aiemminkaan ollut tehonneet odotetusti. Eteellinen hoito, irinotekaani, vaikutti myös raskasti. Ruoansulatusjärjestelmäni ja leikattu, lyhennetty paksusuoleni eivät kestäneet siitä kovin hyvin. Yhdessä atropiinin kanssa se vei kehoni täysin pois tasapainosta. Ja vaikka tiedän, että jokaisen kokemus on yksilöllinen, minulle se ei sopinut. Pelkäsin, että se lopulta tuhoaisi sen hienon työn, jonka kirurgit olivat tehneet ihan ensimmäisessä leikkauksessa. En tehnyt päätöksiä yksin. Keskustelin lääkärin kanssa. Hän neuvotteli seniorilääkärin kanssa, kuten tällaisissa tilanteissa kuuluu. Ja pääsimme yhdessä järkevän päätöksen. Aloitimme suoraan kevyemmällä vaihtoehtolla. Jätin siis ensimmäisen vaiheen väliin ja aloitin suoraan siitä, mikä olisi ollut muutenkin seuraava. Tuntui reilulta kehoani kohtaan, koska kuuntelin sitä. 3. sytostaatihoitojakso alkoi 21. maaliskuuta. Sain suonen sisäisesti lääkettä Bevacizumabia ja sen jälkeen jatkoin kotona 2 viikon ajan kapesitabiinitabletteilla. Tämä hoito oli kevyempi kuin edellinen, mutta ei olematon. Keholla oli silti omat reaktionsa ja sivuvaikutuksia tuli. Pahimpana niistä loputon väsymys. Se ei ollut sellainen väsymys, jota tuntee vaikka pitkän päivän jälkeen. Se oli erilainen. Kuin joku olisi sisälläni hitaasti kääntänyt kaiken vähän hitaammalle. Liikkeet, ajatukset. Joskus vain istuin ja katsoin ikkunasta ulos, ajattelematta mitään. Ja se oli ihan ok. En pakottanut itseäni liikaa. En jaksanut olla koko ajan reipas. Sallin itselleni väsymyksen. Mutta en antanut sen vietä kaikkea. Liikuin silti, kävin kävelemässä, vaikka lyhyesti. Kuuntelin musiikkia, kävin kaupassa, laitoin ruokaa. Tein arjen pieniä asioita. Ja jokainen niistä oli pieni voitto. Ei muiden silmissä, vaan itselleni. Jokainen aamu, kun heräsin ja jaksoin kohdata päivän, tuntui tärkeältä. Juuri sellaista elämää halusin. Yksinkertaista, itsenäistä, mutta merkityksellistä. Ja tästä alkaa tarinani tämänhetkinen luku. Sillä juuri nyt olen 3. syöpähoitokierroksen keskellä. Minulla on hyvä olo, oikeasti hyvä. Ei siksi, että kaikki olisi kunnossa, ei todellakaan ole, vaan siksi, etten elä jatkuvassa pelossa. Ajattelen jokaista päivää uutena mahdollisuutena. Mahdollisuutena tuntea, olla läsnä, jakaa hetkiä perheeni, läheisteni ja ystävien kanssa. En tiedä, miten tämä sairaus toimi minussa. En tiedä, mitä tapahtuu huomenna tai kuukauden päästä, mutta onko sillä lopulta niin suurta väliä? Jos sen voi muuttaa mitään, ei minun tarvitsekaan koko ajan etsiä vastauksia. En elä jatkuvasti kysymyksessä miksi, koska siihen ei ole vastausta. Elän kaunissa hetkissä. Kaikki ei aina onnistu, ja tavallisia arjen murheitakin on.
mutta ne kuuluvat elämään ja muistuttavat siitä, että pohjimmiltaan kaikki on hyvin. Katson tulevaisuuteen kuin hieman sumuisten ikkunoiden läpi. Jotakin kajastaa, mutta yksityiskohtat eivät vielä näy. Ja se on ihan ok. Jos tunnen tänään, että elämä on minussa, se jo riittää. Toukokuussa edessä on seuraava tietokonetomografia ja lääkärin vastaanotto. En tiedä, mitä ne tuovat tullessaan. En voi tietää etukäteen, enkä voi sitä hallita. Mutta tiedän, että edessä on kaunis kesä ja minulla on paljon suunnitelmia. Ei mitään suurta, vaan juuri sellaisia asioita, jotka tekevät elämästä elämisen arvoista. Haluan olla ulkona, olla perheeni kanssa, juota aamukahvia terassilla, tuntea aurinkon suljettujen silmien takana. Toivon, että saan toteutettua suurimman osan niistä, ehkä en kaikkia, mutta edes osan. Ja jo se merkitsee minulle paljon. Haluan jatkossakin jakaa tätä matkaa, aina kun on jotakin. Siksi, että ympärillämme on niin monia, joiden elämässä on tämä sama diagnoosi. Joku on juuri saanut syöpädiagnoosin. Joku ehkä odottaa vastauksia täydellisessä epätietoisuudessa. Joku on elänyt syövän kanssa jo vuosia. Mutta toivottavasti sairaus ei vie meiltä kaikkea. Elämä jatkuu pienin muutoksin, jotka liittyvät hoitoihin ja leikkauksiin, aikatauluihin ja järjestelyihin. Mutta muuten elämä jatkuu suurin piirtein täysin normaalina joka päivä. Me syöpäpotilaat nauramme, liikumme, olemme aktiivisia ja elämme ihan tavallista elämää. Vain pienet ongelmat katoavat ja tärkeimmät asiat nousevat esiin. Se osa, joka on vielä edessä, se on tarkoitus elettäväksi. Ehkä ihan alussa puhuin myös hieman siitä, miksi halusin alkaa kirjoittaa omaa tarinani. En ole kirjailija, enkä selvästiäkään tule koskaan sellainen olemaan. Mutta se ei estä minua kertomasta oma tarinani juuri niin kuin minä sen koen. Tavoitteena on vain jakaa yhden ihmisen muuttunut maailma. Syöpädiagnoosi on ollut kuin askel pois arjen tutuista rutiineista. Ja joskus minusta tuntuu, kuin katselisin itseäni ulkopuolelta. Tuntuu kuin katselisin sivusta sitä toista minää, joka elää syövän kanssa. Mutta samalla jossain toisessa todellisuudessa olen yhä se sama minä itse, jolla ei ole mitään hätää. Opin tässä prosessissa paljon uusia asioita ja uutta suhtautumista elämään. Ikään kuin tarkkailijana. Se kuulostaa ehkä vähän outolta, mutta en osaa selittää sitä paremmin. Olen kuitenkin iloinen, että olen kirjoittanut nämä tapahtumat ylös kuin tilannekuvauksina aikajärjestyksessä, koska tunteet ja fiilikset ovat olleet juuri siinä hetkessä se todellisuus, jonka olen kokenut. Kiitos, että olet ollut mukana. Kiitos, kun kuuntelit. Ja tervetuloa kuuntelemaan seuraavaa jaksoa.